tuo musiikki ja sitten toi liikkuminen tuossa vedessä, niin voi vitsi, että tosi hyvä. Ei se ehkä liikkeet on ehkä vähän erilaiset tuolla vedessä, että kaikki ei pysty tekemään samoja liikkeitä, että ne on ehkä vähän hitaampia, että tempo on vähän nopeampaa maalla. Mikä se on ihanampaa, kun saada ihmiset liikkuu täällä vedessä? Ja polita eteen! Vauhtia! Hyvä! Nyt kae kiinni! On raskasta, mutta tehokasta. Eikä tuo hiki, kun on tuossa veden äärellä. Tässä on sellaista vähän niin kuin musiikin ja vesiliikunnan iloa yhdistettynä.